Nyt käy auringonkukan siemenet kauppassa. Parukka onko helluntai epistolassa? Siinä on 6 fasaanikukkoa ja 3 fasaanikukkoa ja 3 fasaaniakkaa. Ja siellä on takana omat kukot ja 2 oraavaa. Ja kyllä täytyy kohta ruveta lähtemään siemen kauppaan näköjään. Jolta maajussilta täytyisi löytää säkillinen kauraa, niin sitten pääsisi. Olisi ehkä vähän halvempaa kuin ostaa auringonkukkaa kaupasta. Se komea pyrstö tuolla fasaanilla. Siellä oravat menee seassa ja talitintit yrittää tuolta nokkia omaa osansa. Mä puurokupillisen vein sitä, niin kyllä eiköhän se ole mennyt jo ajat sitten umpeen. Loppunut se puurokupillinen. No se on ihan komeita nuo fasaanit, jos ne, tai nehän on näköjään oppinut käymään siinä, kun ne tota. Komeita kevättalvella, kun niillä oikein tuo pää kuultaa sateenkaarin väreissä. Nyt joutui lähteä. Tuolla ne on kuusen alla jossain omat kanat. Omat kanat, kun noi ajelee vähän pois siitä. Sinne vaan menkää välillä naapuriin syömään, niin ei tarvitse minun maksaa kaikkia syömisiä. No, kunhan porukka vähenee, täytyy käydä laittamassa sinne vähän lisää jyviä, niin saatte. Viidestoista päivä joulukuuta, niin siinä on jouluodotusta vähän linnuillekin. Semmoinen halipatsu. Ja nyt taisi loppua, kun ne, joo, menkää sinne vaan naapuriin, siellä on. Siellä on lisää, sinne ne häipyy. Semmoinen halipatsu.